2, 1! Mussu veihe. Kyllä se ei. Alkaako hermostuttaa? En mä oikeastaan tiedä. Kyllä siis ihan varmaan se, että se sattuu ihan vitusti, mutta niin kun pitää noin suojaimet päässä ja muuta, niin kun se ei kuulosta oikeastaan miltä, niin sit kun toi ei tavallaan niin elä toi säkki mihinkään, niin sit saa sen niin illuusion, että ei tunnu missään, mutta et siis kyllä mä varmaan aika kovaa itkens, kun se kolahtaa kohdalta. Katsotaan. Joo. Jos se edes osuu, tai siis niin sinne minne pitää. Edelleen pelkää sitä, että se nousee liian ylös tai pamahtaa liian alas. Mihinkä se? Osuuko se mihinkään? Niin Harro, miltäs nyt tuntuu? No siis kyllä toi tuntuu aika vitu paljon ikävämmältä. Niin kuin toi jälkeen katsotaan. No joo. Mulla on hirveä herkkä hipi ja mulla on aika hyvät jäljet tohon noin. Uskallanko mä ampua sitä? Jos se näytti niin perkeleen pahalta tähtäimien läpi, mä voin kertoa. Tuo ihan niin kertainen. Mä elukoita ampunut ja ne on kuollut ihan nätisti, mutta toi ei kuollut. Ei. Se näytti siltä. 3, 2, 1! Mulla on tuonne reuna. Okei. Se on reikä paidassa kyllä. Oi, sä et mä tähtäsin kyllä keskelle. Joo. Sama kohta. Pelotti ihan saatanasti. Tuntuuko? Siis mä mietin sitä, kun mä yritin pähkäillä päässä, että... Mä oon tyytyväinen, että se ei kaatunut. Niin, mä pähkäilin sitä, mikä toi niin joulemäärä on. Mä muistan, kun mä oon sellainen 100-kiloinen bodarifrendi, mä kerran niin kännissä pyysin, että lataa mua täysiin vatsaan. No. Ja se löi ja mä yritin vähän rinnastaa siihen. No. Niin se tuntuu paljon enemmän. Johtuu siitä, että siinä on ihan vitusti, siinä on joku 100 kiloa taustalla täysiin. Eli tää nipisti. Mutta siis niin kun mä jännitin lihakset ja se on nyt niin toisaalta tässä. Siinä hukkaantui vähän, koska se tosiaan... Se lähti myöskin niin aivan, ettei se täysin siirtynyt. Mutta siis paljon... Jos mä nyt toisin niin tappo oikeasti tulla, niin mä hidastusin tosta, mutta kyllä sun pitäisi lataa mua suoraan toinen perä, että mä pysähtyisin tohon. Voidaan sekin järjestää. Mä en hetkeä, koska tosiaan siis, mutta joo, vittu.